Ja tervetuloa vaan kaikki tänne Taunon palikat kanavalle. Ja tää on tosiaan mun tämän YouTube-kanavan ensimmäinen video. Ja meillä on tänään Lego-arvostelussa Battle of Fallujah Separatist MTT-setti. Ja tää tosiaan julkaistiin silloin 2025 osana sitä kesäveiviä niin sanotusti. Silloin siinä tuli toinen iso setti, mitä silloin julkaistiin, niin oli se kloonien turbotankkisetti, mikä on aika, aika semmonen kuuluisa setti Lego-fanien kesken ihan vääristä syistä. Mutta joo, tämä on ehdottomasti niistä kahdesta setistä se parempi. Ei tietysti osamääränsä puolesta 976 osaa, eli osia huomattavasti enemmän. Ja tietysti, no ehkä paremmat figut jopa. Mutta tosiaan niin tämänkin setin tuo pyyntihinta oli ihan järkyttävä silloin, kun mä kuulin eka kertaa, että joo 180 €, niin jos ostaa Legolta suoraan. Että suosittelen kyllä niin ostamaan joltain muulta jälleenmyyjältä ja ottamaan aleja, niin kuin mäkin ootin. Verkkokaupasta ostin tämän silloin, kun oli viimeksi ale, niin mitähän tälle jää, joku 120 € suunnilleen hintaan. Se oli mun mielestä ihan ok diili. Mutta joo, tosiaan ennen kuin päästään tähän itse arvosteluun, niin voisin tässä näyttää, että mitä muita Lego-settiarvosteluita on tulossa tulevaisuudessa. Eli siitä on vähän vintage, enemmän vintage-tyylistä Indiana Jones settiä löytyy. Sitten tosiaan Lord of the Ringsia löytyy. Sitten Star Warsia löytyy useampaakin settiä. Uudempaa ja sitten vähän vanhempaa. Vähän kaiken näköistä. Eli kannattaa tosiaan ottaa kanava tilaukseen. Mutta joo. Mäpä käännän tämän laatikon ympäri. Eli tässä vähän näkyy näitä setin toimintoja, että saa noita luukkuja auki ja sitten tuo droidien tuo toiminta, että millä nuo droidijoukot saa pihalle tuolta ja sitten tosiaan, että tuon saa auki tuon ohjaamon, että näkee tuon pilottidroidin. Ja sitten voitaisiin katsoa äkkiä noita figuja. Eli tässä on tosiaan ihan hyvin näitä figuja, eli löytyy Ayla Secura, Commander Bly, pilotti taisteludroidia ja sitten 6 tämmöistä perustaisteludroidia ja sitten 3 näitä uudempia kommandodroideja. Mulla oli itse asiassa yksi setti, jossa oli niitä vanhemman tyylisiä kommandodroideja silloin ja mä sanoisin, että nämä uudet on parempia. Ehdottomasti enemmän yksityiskohtia on näissä uusissa ja tuo naamaprintti on parempi. Mutta niin joo, voitais nyt seuraavaksi vilkaista sitten itse settiä. No niin, ja siinäpä olisi tuo itse MTT tuossa taustalla ja sitten tuossa on nuo minifiguut, niin tosiaan tämän setin ehdoton sekä hyvä että huono puoli on nämä minifiguut. Mä oon tosi innoissaan näistä uusista kommandodroideista, niitä on kiva saada kerralla 3. Sitten tosiaan mulla ei ole aikaisemmin ollut Ayla Securaa, niin sekin on ihan kiva saada. Ja kun mulla on vähän semmonen pieni droidi-armeija-projekti tuossa työ alla, niin on kiva saada aina noita taisteludroideja lisää. Joo, mutta voitais näitä uniikkeja figuja, mitkä tähän settiin sisältyy, niin katsoa pikkusen lähempää. Koska mä veikkaan, että suurin osa ehkä jo tietää, miltä tommonen B1 taisteludroidi näyttää, kun se ei ole muuttunut sitten vuoden 99 jälkeen, että niin. Mutta joo, katsotaanpas noita tämän setin noita eksklusiivisia figuja pikkusen lähempää. No niin, ja nyt lähdetään sitten katsomaan näitä uniikkeja figuja vähän lähempää, mitkä tähän settiin sisältyy. Ja otetaan heti alkuun käsittelyyn tämä eniten fanien keskuudessa närkästystä herättänyt hahmo, eli Commander Bly. Hyvät ja huonot puolet tässä hahmossa tosiaan on
Eli hyvinä puolina on, että saatiin tuo olkasin vihdoin takaisin. Sehän oli siis ennen semmonen niinku kangas palasta tehty elementti. Se mun mielestä nyt näyttää paljon paremmalta ja nyt on paljon parempi liikkuvuus tuolla kädellä. Sitten huonot puolet vieläkin, että tuo niinkön lannevaate puuttuu, se on vieläkin tämmöisenä printtinä vaan tuossa. Ja mä voisin tähän laittaa kuvan tuosta itse hahmosta, joka esiintyy tosiaan Revenge of the Sith-elokuvassa ja sitten Clone Wars-sarjassa. Niin siitä voi vähän katsoa tämän videon voi pistää vaikka pauselle ja vähän verrata, että kyllä siinä on aika hyvin taas Lego ottanut vapauksia. Että aika surullista, miten niin näinkään kalliissa setissä ei voi saada niin simppeleitä yksityiskohtia oikein. Mutta anyway, niin tosiaan hyvät puolet tässä figuussa on, että nuo hirveät kypäräreijät, mitkä on tällä sivuilla, mitkä vähän niin kuin pilaa tavallaan tuon kypärän muotoa, niin ne on peitossa, koska tämän kiikariosan voi laskea alas. Nyt se näyttää niin minusta ihan ok, hyvältä. Ja sitten tosiaan täältä takaa lähdetään katsoa, niin aika perusprintti, että ei mitään ihmeellistä. Sitten täältä alta löytyy tämä ihan vakio klooninaama, ei mitään kummallista sen suhteen. Ja tälleen kun tämän pistää, niin voi verrata vähän tähän Ahsoka Trooperiin, joka tuli silloin tuossa 2020 tuossa AAT-setissä. Niin kyllähän tuo kypärän muoto on niin aika huomattavasti huonontunut silleen, että mä en tiedä miksi tämäkin piti muuttaa, mutta no, se on semmoista. Sitten meillä on seuraavana vuorossa Aayla Secura, josta on kyllä tullut aikaisempiakin versioita. Mun muistaakseni viimeisin versio tuli silloin 2017. Ja tämä hahmo on myös jonkun verran, tai siis tämä minifigu on aiheuttanut närkästystä fanien keskuudessa, sillä tuo huulien väri on muuttunut nytten. Mä voin laittaa tähän kuvan edellisestä minifiguusta, niin voitte vähän katsoa, että se on muuttunut ja tosiaan se edellinen väri oli niinkön parempi, eli se oli niinku oikea värinen, että nyt en tiedä miksi sitä on muutettu. Mutta tosiaan niin muuten ihan ok siisti figu. Mä voisin tämän pääosan ottaa irti. Mulla ei Twi'lek-hahmoja on nyt hetkeä ollut kokoelmissa. Mulla oli joskus Beep Fortuna, mutta ei ole enää. Eli tässä selkäpuolella näkyy tämmöistä ihan siistiä printtiä ja sitten on tuo vihaisempi naama, minkä voi vaihtaa ja. Tämä pääosa oli mun mielestä ihan mielenkiintoinen. Kun ei ole tosiaan aikaisemmin tätä hahmoa ollut, niin ei ole sille oikein semmoisia varsinaisia vertailukohteita, mutta ihan onnistunut figu mun mielestä. Ja sitten mulle itselleni ehdotan tämän setin kohokohta, eli nämä 3 identtistä Commando Droidia. Mä oon nyt tässä lähipäivinä vähän vertaillut tuohon edelliseen versioon, joka tuli silloin 2014 muistaakseni viimeisimmän kerran. Eli tuo kasvojen printti on päivitetty. Mä voin tähän laittaa kuvan edellisestä versiosta. Ja tässä on niinku tämmöisiä nuo viivat esimerkiksi, mitkä on tuossa niinku torsossa, nämä niin kuvastaa sitä, että tuon droidin rakenne ainakin siinä Clone Wars -animaatiosarjassa oli just niinku semmonen, että siinä oli semmosia vähän levyjä tavallaan ja tässä on paljon kaikkea tämmöisiä muitakin hienoja yksityiskohtia ja ehdottomasti tuo naamaprintti on paljon parempi nyt. Ja mun mielestä tämä värikin on ihan okei. Ja tosiaan Commando Droidejahan ei ikinä nähty niissä elokuvissa, että ne on Clone Wars -animaatiosarjan semmonen tuotos. Sitten käännetään tää figua ympäri. Tää on ihan tämmönen perusstandardi droidi. Tää ei mitään ihmeellistä sen puoleen. Ja nämä tosiaan kaikki 3 on ihan täsmälleen identtisiä. Eli näissä ei ole mitään tavallaan komentajaa tai silleen, että. Mutta joo. Ja sitten ajattelin vielä näyttää tälle vähän lähempää tätä
tätä uutta versiota tästä pilottidroidista, koska mä itse tykkään näistä kaikista uusista yksityiskohdista. Kun mulla itellä oli silloin joskus kokoelmissa niitä vanhoja, missä oli vaan se pelkkä niin sininen, kokonaan sininen torso ilman mitään näitä yksityiskohtia. Mutta joo, tää on tosiaan niin muuten ihan identtinen figu noitten B1-taisteludroidien kanssa. Kaikki no 6 muuta droidia, mitkä tässä setissä tulee. Mutta semmonen mielenkiintoinen juttu, minkä mä huomasin, niin kun näille taisteludroideille nämä aseet, mitkä on tehty, niin nämä on tämmöstä niinkön, en tiedä miten hyvin se näkyy, mutta tämmöstä niinkön harmaata väriä, niinkö samaa väriä kuin tuo itse niinkö Commando-droidikin, tämmöstä niinkö vähän niinkö tämmönen aseen värinen, miten tää nyt vois sanoa. Mutta tää on niinkö ihan tämmönen perinteinen musta. Mä en tiedä miksi näin Lego oli päättänyt tehdä, mutta semmonen mielenkiintoinen pointti vaan mun mielestä. Mutta joo, nyt itse settiin. No niin, ja nyt sitten itse tän MTT:n kimppuun vihdoin. Eli silloin kun ennen kuin tää julkaistiin ja mä kuulin huhuja, että Lego on julkaisemassa uutta MTT-settiä ja että se olisi vihdoin tää separatisti väreillä oleva, niin mä olin tosi innoissani, mutta myös aika huolestunut, sillä niinkö se vuoden 2007 versio on edelleen niinkö kokonsa puolesta ehkä paras ja sen puolesta ehdottomasti paras, että siinä tulee niitä droideja niin paljon. Että siitä asti oikeastaan kaikki MTT niinkö on pikkusen niinkö pienentynyt koko ajan ja tää on tähän mennessä niinkö pienin mitä on. Mutta tässä on tosi paljon kivoja yksityiskohtia ja tää on mun ensimmäinen MTT-versio, mitä mä omistan. Ja tää on niinkö tosiaankin melko tämmönen niinkö unelma niinkö semmosille, jotka kerää noita droidi-armeijoita ja tälleen, että on vihdoin separatistiväreillä tämä MTT. Mutta tosiaan niin tää on pikkusen outo setti, koska MTT tähän ei niinkö elokuvissa näy näillä väreillä. Että jos katsoo tarkkaan sitä Sithin kostuakin, niin sen Generaali Grievousin aluksen kyyvissähän näkyy näitä, mutta vielä niillä vanhoilla ruskeilla väreillä. Eli tämäkin oli vähän tämmönen Clone Warsin oma keksintö. Mutta tosiaan, niin mitä semmosia niinku huonoja puolia tässä itse tämän setin ulkonäössä mun mielestä on, niin ne on kyllä ehdottomasti nämä tarrat. Jos käännetään tälleen, niin näkee tuon heti, että tämä itse levy ja sitten tuo tarra on eri sävyä. Että tämähän voisi niinku korjata läpinäkyvillä tarroilla, mitä Lego ennen tekikin. En tiedä, miksi niistä on luovuttu. Ja sitten tosiaan tämä tarra täällä keulassa täällä ylhäällä, missä on tavallaan tuo ohjaamo. Vähän tommoset haaskadroidin silmät tavallaan nuo. Niin sekin on tosiaan tarra ja niin kuin siinäkin näkyy heti tuo väriero. Mutta sitten hyviä puolia tästä setistä, niin ehdottomasti mun mielestä tämä ulkonäkö on onnistunut hyvin. Että tämä on melko tämmönen, just nämä kaikki kulmat on mun mielestä tosi hyvin onnistunut. Sitten tämä printti täällä edessä, tämä iso tuo levy tuossa eessä, niin on mun mielestä tosi siisti. Sitten mitä toimintoja tähän settiin kuuluu, niin tosiaan nämä levyt saa kaikki nostettua. Ne voi periaatteessa vaikka nyt nostaa kerralla tuosta tolleen. Elikkä tässä näkyy nuo droidit ja tähänkin ikävä kyllä mahtuu vain 6. Mutta ei maha minkään. Sitten tuossa on noille droideille nuo asseet. Tähän MTT:n kyytiin mahtuu 9 noista droideille tarkoitetuista aseista. Eli 1 droidi ikävä kyllä niin joutuu pitämään koko ajan asetta kädessään. Mutta se ei varmaan haittaa ehkä ihan niin paljon. Sitten tosiaan tämä liikehdintä on tosi tämmöistä sujuvaa, kun näkyy nämä pyörät täällä alhaalla. Ne mahdollistaa sen. No levyt saa sitten alas. Ne voi molemmilta puolin toki aukoa ihan miten itse haluaa. Tuolla näkyy sitten loput noista aseista. Mutta joo, sen niistä levyistä. Sitten tämän saa täältä takaa auki. Täältä saa sitten tämmösen stab-kiiturin otettua.
joka on mun mielestä ehkä parhaiten onnistunut versio tähän asti. Ja sitten tosiaan ton Stab-kiiturin kyytiin noissa ohjeissa näytetään, että pitäisi laittaa tämä Commando Droidi. Niin pistetäänpä se sitten tohon noin. Ja sitten noin ikään tonne kyytiin ja näin. Ja sitä ei tosiaan pysty ton droidin kanssa niin laittamaan oikein tonne, että se ei mahu silleen. Ikävä kyllä, mutta joo. Laitetaanpas tämä levy kiinni täältä takaa. Sitten tästä pystyy aukaisemaan nämä luukut. Näkee ton niin itse pilotin, mutta se on ihan helpoiten tehdä, kun ottaa tästä vaan tuon yläosan kokonaan pois. Tossa näkyy tuolle pilottidroidille tarkoitettu tuo asepidike, tarkoitettu asepidike, ja se on tosiaan tossa. Se joutuu olemaan vähän tämmöisessä niin puoli-istuma-asennossa tavallaan, kautta makuasennossa. Ja sitten tuokin tosiaan on tarra tämä niin tuo näyttö tuossa, mikä on myös vähän ikävää, mutta mitä on nähnyt näitä kautta arvosteluvideoita tästä setistä, niin mun mielestä on pikkusen epäreilua, että aina semmonen pointti tästä setistä on, että tuo pilottidroidi pitää laittaa tälleen makaamaan, että se ei muuten mahu tänne, mutta näkyy, niin se mahtuu ihan hyvin, kun sen pistää tälleen pikkusen istuma-asentoon. Että ei tietysti ihan paras mahdollinen vaihtoehto tämäkään, että kyllä sillä pitäisi olla tilaa istua paremmin siellä. Mutta että kyllä se mahtuu esim. Tolleen sillä olemaan. Mutta joo. Mitäs muuta, niin tosiaan tämmöset stud shooterit löytyy tästä eestä. Katsopas, en hukannut sitä. Joo. Sitten näitä täällä keulassa olevia tykkejä pystyy tosiaan pyörittämään, kun ne on tämmöisellä pallonivelellä. Mutta tämmönen ikävä puoli tässä on, että tosiaan nämä heiluu molemmin puolin pikkusen. Mutta sitten itse tämän ehdottomasti parhaimman ominaisuuden pariin. Eli tässä näkyy tämmönen nuppi. Sitä pyörittämällä vapautuu nämä 6 taisteludroidia. Ja sitten ne laskeutuu vielä tolleen kivasti. Ja tämä on ehdottomasti tähän mennessä näistä tämmöisistä droidien MTT tämmöisistä laskuominaisuuksista. Eli kun se droid rack tavallaan tulee sieltä eestä, niin parhaiten onnistunut, koska näkyy, mä voin näyttää se vielä tosta eestä. Oho. Niin että se vielä laskee sen sitten tolleen alas. Että se tavallaan tämä osa mikä tuossa on, niin osuu tuohon keskelle. Ja sitten ne tolleen jakautuu tavallaan tonne sivuille nuo 2 puolta, niin kuin siinä ensimmäisessä elokuvassa näkyykin. Mutta tosiaan vaan 6 mahtuu siihen edelliseenkin versioon. Mutta ja mikä muu tästä toiminnosta tekee paremman kuin missään muussa aikaisemmassa versiossa, niin on tämä. Kun sen laittaa tänne takaisin, kun sen kelaa tavallaan tänne sisälle, niin tuo luukku menee kiinni itsestään. Sitä ei tarvii manuaalisesti laittaa. Sitten kun nämä nostaa tänne ylös, niin näkyy ehkä pikkusen paremmin, että miten tämä toimii. Kun katsoo tavallaan, niin tuo ratas tuossa mikä pyörii, niin se ottaa noista nupeista kiinni. Sitten se työntää sen tolleen ulos. Ja sitten taas toisinpäin, niin se vetää sen tonne takaisin. Ja sitten täällä on tämmönen ketju, sitä nyt ei oikein näy kunnolla, mutta se on yhdistetty tähän alalevyyn, niin se vetää tuon alalevyn kiinni, ja sitten tämä lautanen täällä, niin se putoo sitten vaan vapaasti tuohon päälle. Mutta joo, se tämän setin ominaisuuksista nyt sitten vähän tämä arviointi kautta arvosteluosuus. No niin, ja vielä tässä ihan pikkusen ennen kuin päästään tuohon itse arvosteluun, halusin vaan näyttää, että tässä tämän setin kasaamisen jälkeen niin jää aika paljon näitä extra osia, mikä on tietysti sinänsä ihan hyvä ja tälleen, mutta jotenkin jännä, että näinkin paljon jää yli. Sitten tämä tarra-arkki oli silleen kivaan pieni, mutta
kyllä mun mielestä niin näin kalliissa setissä, että niin oikeasti 180 tästä, niin pitäisi olla kyllä niin kaikki osat printattu. Ja tämä ohjekirja oli kyllä niin yllättävän iso. Että mä oon niin tottunut nyt vähän niin siihen, että näitäkin ohjekirjoja pienennetään ja tälleen, niin tää sai tän setin tuntumaan paljon isommalta mitä tää on, kun tää on kuitenkin alle 1000 osan setti. No niin, ja nyt tosiaan sitten tämä itse arvostelu ja viimeiset ajatukset tästä setistä. Mä antaisin tälle arvosanaksi 6,5 10. 6,5/10, mikä on mun mielestä aika surullinen arvosana antaa näinkin hyvin onnistuneelle setille. Mikä tätä sitten niin pitelee, että tää jää sinne 6,5. Tuo ihan älytön hinta. Siis niin ihan oikeesti, Lego, mitä te oikein teette? Siis 179,95 tästä. Ei. Ja niin jopa näiden muiden niin jälleenmyyjien niin nämä perushinnat jostain 140 niin ylöspäin, niin ei edelleenkään mun mielestä oikein vastaa sitä, mitä sä saat tässä. Alle 1000 osaa, siis ihan oikeesti. Niin kyllä mä sanoisin, että se minkä mä maksoin tästä se 120, niin se rupeaa olemaan aika maksimi, mitä tälle niinkö hintaa kehtaisi laittaa. Että mä sanoisin, että tää on semmonen 100–120 setti, että otelkaa niitä alennuksia. En suosittele missään nimessä ostamaan niinkö heti nyt niinkö ensimmäisenä. Että hyvä, että mäkin ootin sitä alea. Mutta tosiaan niin kuin tuossa alkuun mainitsin, niin mulla on tosiaan englanninkielinenkin YouTube-kanava löytyy. Mä laitan sen tähän. Niin tuolla nimellä löytyy sitten YouTubesta. Niin sieltä kannattaa katsella. Siellä on sitten niin kuin muita arvosteluita, mitä on jo kerännyt tekemään, mitä en ole tälle kanavalle vielä tehnyt. Yllätys, kun eka video tämä tälle kanavalle. Mutta kiitos kun katsoit. Ja palaamme seuraavassa videossa. Se olisi moikka!